vaan se on Leivy von Rossnin onnenmerkki sinnissä valkoisella pohjalla taivaan vakaristi. Ja Leivy von Rossnin sormuksessa oli tämä, ja kun hän ensimmäisen hävittäjäkoneen suomalaisille lahjoitti 1918, Ilmavoimat otti käyttöön nämä tunnukset. Hurrikanin hävittäjät sen verran, te jotka olette sotahistoriaa toisesta maailmansodasta lukeneet, tiedätte taistelun Englannista, jossa Englannin kuningas Timo Royal Air Force säilytti Saksan Luftwaffen taistelussa Englannista, ja sen taistelun oikeasti voitti Hurrikanin hävittäjäksi, koska se oli se varsinainen työjutta, kone, joka taisteli taivaalla. Spitfire hävittäjä oli vasta silloin tullut tuotantoon, mutta Spitfiresta tuli sitten kauneutensa ansiosta vielä kuuluisampi kone. Hurricane oli silloin aikansa työhevonen, sitä käytettiin maahyökkäyksessä ja sitä käytettiin ilmataistelussa, sillä jopa pommitettiin, mutta sodan loppua kohti sieltä oli liian hitaaksi. Loppujen saksalaiset käyttöön ja Hurricane sitten oli aivan liian hidas näitä koneita vastaan. Kaikille lentoharrastajille tämä hetki on ainutlaatuinen, nähdä tuo kone tuolla ja kuulla se moottorin murina, ärjintä. Dan Griffithistä sen verran, hän on Royal Air Forcein lentäjä ja lennonopettaja, lensi myös näytösroskossa siellä ja teki työnsä, palveli pääasiassa Harrier-hävittäjällä ja hän jatkoi sen jälkeen kunnon lentopojan tavoin. Mä oon lentoelämässä siviilipuolella ja muun muassa Evaluoy A380 Airbus, tämä valtavan matkustaja